pohja syksyllä 2015. 13 kesää vedessä on jättänyt jälkensä ja pohjan vanhat myrkkymaalit ja primerit pitää poistaa. Pohja pitää kyllästää ja vetää uudet kerrokset lyijymöniä, primeriä ja myrkkymaalia. Tässä ovat työkalut, jotka verstaalta löytyy maalin poistamiseen. Uutena on tuo keltainen imuriin liitettävä skraba, joka testissä ainakin osoittautui käteväksi. Sillä saa myrkyt hyvin irti ja imuri imee suoraan pois ja myrkkyjen pölyä hengitykseen ja ympäristöön. Will it be too bad for me to let go? Will it be so bad? Maalin pehmittämiseen voi käyttää speed heater infrapunasäteilijää tai kuumailupuhallinta. Se helpottaa maalin kaapimista.